Tuo kommentti foliohuoneesta mä haluan sanoa, että mä oon ottanut vähän Tesla Junior-vaikutteita, mutta sitten kun lätkäsin nämä kattoja ja seinille tähän huoneeseen nuo foliot, niin kyllä se vaan syventää unta. Ja sitten mulla on vielä niin tuuri, että mulla on tuo 5G-masto 700 metri päässä, että ihan hyvin suojattu on sen puolesta sitten. Että unet tuli tavallaan takaisin siinä, kun heinäkuussa laitoin, niin sitten sen jälkeen on nähnyt ihan hurjia unia. No joo, joku on sanonut, että on liki tullut 5G, on valittanut, että ei ole uni ei ole sen, sitten enää ollut semmoista. Kasvatushuone. Niin, joo. Kyllä. Tuo mulla tässä folioonissa kuitenkin tuo ovireikä tuossa noin, niin ei tämä nyt täysin suojattu ole, mutta on tämä ainakin hieno, että ihmiset kehuu aina tätä, että on tämä avaruusaluksessa toi. Joo. Ei sulla ikkunan edessä ole sitä folioa. On ikkuna edessä kanssa. Kätsin varo sitten kesällä, jos aurinko paistaa kovin, se saattaa halkaista sen ikkuna. Tuossa kävi yhdelle, niille oli foliot, mutta ne oli tuon kasvatuksen vuoksi oli noin foliot ikkunassa, niin ne halkaisi ikkunansa. Kuumeni niin paljon se ikkuna. Se lasi meni halki. Okei, ei mulla se ole siinä ikkunalasissa kiinni, että siinä on 10-5 settiä väliä sinne. Ne oli vetänyt tätä. Mitä mieltä olet teittäisi kysymykseen tässä, mikä Marita Rasila on? Maahan tulee lisää Ukrainan pakolaisia, jopa Yle tiedotti juuri. Mitä ajatusta se herättää teissä? No myös se herättää niin eniten ajatusta se, että suuri osa tuosta Ukrainan pakolaisista on mennyt Venäjälle pakoon. Et eikö ihmiset ymmärrä sitä, että ne itä-ukrainalaiset, niin tehän oliko se nyt, että 95% vai mitä, niin haluaisi liittyä tuohon Venäjään. Oliko jopa 20% pakolaista mennyt Venäjälle? Jotain joo, ja sitten siellä on just siellä niin kuin Donetskissa ja Luhanskissa, niin mä katsoin yhden toimittajan juttu siinä, niin ne on niin kuin koko ajan luullut, että ne niin kuin oikeasti kuuluu niin kuin Venäjään siellä. Ei ole tiennytkään, että ne on niin kuin Ukrainan aluetta se. Ne on niin kuin luullut, että ne on niin kuin venäläisiä. Mutta se nyt varmaan johtuu siitä, kun sitä on Venäjähän tuupannut katsoista omaa väestönsä sinne, just sinne alueelle, niin siinä se on ollut niin kuin väestönvaihtoa vai niin ne on sitten tottunut siihen, että he on niin kuin venäläisiä. Mutta mä katsoin tuossa, just mun pyörii aika usein tuossa toi Japanin Yleisradio vastaava kanava tuossa, niin on jopa Japaniin asti lähtenyt ukrainalaisiin. Hyvin he on niin kuin integroitunut, että ne oli puoli vuotta siinä Japanissa ja ne jopa jo niin kuin puhuu niin kuin sitä kieltä. Sille, joo, täällä Mikkelissäkin on kuullut Venäjää pupeiltaa ihan joka paikassa täällä ihmiset, että joo. On niitä täälläkin. Niin, mulla on ja antaa tulla vaan, ei minua haittaa. Joo, eikä mulla on ihan pelkkiä vaan positiivisia, kun täälläkin on tosi paljon tullut tänne, jos mä nyt asun, niin on tullut noita ukrainalaisia pakolaisia, niin hyvin avuliaita ja ystävällisiä ihmisiä he on. Joo, ja sitten noista venäläistä haluan sanoa sen verran, että mulla on ollut kolme kertaa vuoden viisumi Venäjälle. Olen käynyt Svetogorskissa, sitten Nuijamaalta yli, Vaalimaalta yli. Me olemme Viipurissa ollut ihan yötäkin. Siellä ollaan käyty tosi hämärissä yökerhoissa ja otettu pimeä taksi, kun ladaa alle vaan keskellä yötä. Hirmu kova meininki ollut, eikä mitään ongelmia koskaan ollut. Ei siellä, ei niissä ihmisissä ole mitään vikaa. Niin kuin minä tuonne chattikenttäkin tuossa lähetyksen alussa kirjoitin, että ei ole olemassa pahoja kansoja, mutta valtiot on pahoja. No, tässä on niin vähän semmoinen juttu kanssa, että niin kun ajatellaan Ukraina, niin ei unohdeta sitä, että siellähän on etnisestikin venäläisiä ja venäjän kielisiä paljon. Ja asunut, se on vähän semmoinen sekainen soppa. Niin se on vähän niin kuin toi, mikä tämä oli tämä Kosovokin, kun kuitenkin niin. Saman maan sisällä niin kuin vähän kahta eri kansaa ja sitten on sekaisin, niin sit ruvetaan niin kuin jossain vaiheessa niin kuin joku keksiä, että nyt ruvetaan sotimaan kesken. Niin, ja sitten mitä tulee Venäjään, niin siis minun ymmärrys ja käsitys on se, että Uralille asti venäläiset, niin nehän on Venäjää puhuvia suomalaisia hyvin pitkälti ainakin niin kuin geneettisesti, niin ne on hyvin lähellä meitä suomalaisia. Ja niin, olihan näin minä Arhi Kuittisen jutuistakin kuullut, että Venäjä 5 ensimmäistä tsaaria oli suomalaisia kuninkaita. Okei, joo. Niin meidän kansa on jostain sieltä vuorten takaa niin kuin tullut. Siellähän ne mitkä se nyt on, piti äkkiäkin sanoa, niin siellä on niin kuin Suomen sukuisia kansoja siellä Venäjällä.
mitä ajatus tämä herättää, tämä Heikki Pekkasen kysymys? Toihan on sitä valtion niin kuin identiteettipolitiikkaa. No miksei Suomessa sitten ole kielletty ruotsin puhuminen vaikka, jos me näin niin. Jouta niin, Ahvenanmaalle menet puhumaan keskellä päivää julkisella alueella suomea, niin tulee vetää turpaa. Niin. Joo, se on Ahvenanmaalle. Mutta minun mielestäni on mieltä, että Ahvenanmaalta pitäisi potkia ne ruotsalaiset pois ja laittaa sinne öljyporausmeiningit ja jalostuslaitokset ja olisi muuten työpaikkoja sitten. Joo, mutta mä niin sitä mä aion takkaa, että jos toiset maasta ukrainaiset tekee lain, ettei venäjän kieltä saa puhua, niin mun mielestä sehän menee diktatuuria lähelle. Eli sen takia mä otin vertauksia vuosi, että no okei, Suomikin voisi pistää, että nyt lakattiin Ruotsi palvelemassa, koska itse asiassa, eikä mulla ole ruotsalaisia vastaan, niin ei, Suomi maksaa hullumaisia summia, että on ruotsin kielellä palvelut ja niin edelleen, viranomaisia ja tämmöistä. Niin, jos niinku historiaa katsotaan, niin eikö meidän täytyisi, niin kuin, jos ollaan kaksikielisiä, niin meidän täytyisi olla Suomi ja Venäjä. Venäjä on hallinnut Suomea pidemmän aikaa kuin Ruotsi. No se niin, on totta, kyllä näinkin on, mutta ei Ruotsi ole missä vaiheessa, niin se ei ole oikeastaan luopunut Suomesta otettua. Ei ole. No katso nyt RKP:täkin, se on niin kuin joka hemmetin hallituksessa aina. Niin, kyllä. Et se siinä on just tässä, että niin kuin mun mielestä, että eikö Suomen valtamediankin nyt tarvitsisi niin harrastaa sitä niin sanottua tutkivaa journalismia, ja jos vaietaan tuollaisessa tilanteessa, että Ukrainassa määritellään, että ei saa venäjän kieltä, ei venäjä puhua, niin kyllähän valtamedian tarvitsisi niin tasapuolisuuden nimissä puuttua tällaiseen tilanteeseen, mutta ei valtamedia tee mitään. Joo, toi on tutkiva journalismi on hävinnyt Suomesta ja maailmalta ylipäätänsäkin, ja se on siirtynyt enemmän sitten näihin tämmöisiin niin kuin riippumattomiin, jotka niin kuin netin kautta tekee journalismia, että ne niin kuin tutkii noita asioita. Tietysti valtamediahan tykkää sitten taas niin kuin niitä leimata foliohattoteorioita. Kyllähän sielläkin niitä on niin kuin niitä semmoisia, täytyy pitää varansa, ja se mediakriittisyys on aina hyvä juttu. On sitten kuinka paljon niitä tykkäisi niin kuin siitä agendasta tai siitä asiasta, mitä laittaa, niin kyllä se täytyy kuitenkin pieni vara olla siinä. Mä tykkään itse aina käydä lukemassa sen jutun ihan itsekin, jos jotain uutisia lukee tuolta netistäkin. Joo. Mutta hyvin on nämä vaihtoehtomediat, missä on paljon enemmän totuutta ja asiaa, niin hyvin valtamediat on osannut ne niin kuin leimata, että jos joka laittaa ihmiselle MV-lehti tai Tokentupe-linkin vaikka, niin ihan porukka aukaise niitä, kun se on saatu se mielikuva, että se on täyttä disinformaatiota, kaikki, mitkä löytyy sieltä sivustojen alta. Se on ihan sama, että YouTube-maailmassa tai Tokentupe-maailmassa, molemmissa löytyy, tiedäksä, sitä niin sanottua paskatietoa. Kyllä on. No, mutta enemmän, just sitä, että enemmissä määrin löytyy sieltä kyllä sitä totuutta. Tokentupes taas sit on myöskin se puoli, että siellä on myös semmoista, mitkä on poistettu YouTube-maailmassa. Joo, on kanssa huomannut, että on jotain, ketkä tekee tämmöistä uutistyyppistä lähetystä vaikka YouTubessa, niin joutunut YouTubesta poistuu, koska koko ajan niin tulee bänniä tai otetaan niin se rahoitusmahdollisuus pois siitä. Ne on joutunut siirtyä muille alustoille, missä niin kuin sit sallitaan niin kuin vapaa puhe niin sanotusti.